Toisen kuppiin kato tassin. Tuolla on tyhjiä kuppeja. Tuossa sulle. Sinä tassuttaja sieltä vielä. Toi ei ole niin hyvä kuppi, mä menen tuohon toiseen. Kato, toi vaan tukkii tänne toiseen tukkiin. Sillä on paremmat eväät. No voi itse. Mä jäin ilman, kun mun kuppi vietiin. Täällä on vapaa kuppi. Katsos tuossa. Tähän räntä on satanut pohjoisessa ja idässä runsaasti ja ajatellen sitten Ihan nassutus. sekä pohjoisessa että idässä. Taitaa maistua. Ja kuten tämä kuva osoittaa, niin keli onkin varsin talvinen niin pohjoisessa kuin sitten myöskin itäosassa maata. Yön aikana siirtymässä